Tänään kuulemme sadun, jonka nimi on Keisarin uudet vaatteet. Olipa kerran monta monituista vuotta sitten keisari, joka piti kauniista uusista vaatteista niin hirveän paljon, että hän kulutti kaikki rahansa koreilemiseen. Ei hän välittänyt sotamiehistään eikä teatterista, ja huviajelulla puistossa hän kävi vain näyttääkseen uusia vaatteitaan. Joka tunti hän vaihtoi takkia, ja kun muissa maissa sanottiin, kuningas on valtioneuvostossa, sanottiin tässä maassa, keisari on vaatevarastossaan. Suuressa kaupungissa, missä keisari asui, vietettiin iloista elämää. Joka päivä siellä kävi paljon vieraita, ja eräänä päivänä sinne ilmestyi kaksi petkuttajaa. He ilmoittivat olevansa kankureita, eli kankaankutojia, ja kehuivat kutovansa mitä kauneinta kangasta. Sekä värit että malli olivat harvinaisen kauniit, ja lisäksi oli vaatteissa, jotka kankaasta valmistettiin, kummallinen taika. Ihminen, joka oli kykenemätön hoitamaan virkaansa tai harvinaisen typerä, ei saattanut ensinkään nähdä niitä. Ne vasta ovat vaatteet, ajatteli keisari. Niissä vaatteissahan minä heti paikalla saan selville, ketkä valtakunnassani eivät kykene virkojaan hoitamaan. Minä saatan heti erottaa, kuka on viisas ja kuka on typerä. Kudottakoon minulle kiireesti sitä kangasta. Ja hän antoi petkuttajille paljon käsirahaa, jotta he ryhtyisivät työhönsä. Nämä panivatkin kuntoon kahdet kangaspuut ja olivat kovasti tekevinään työtä, mutta ei heidän kangaspuissaan ollut minkäänlaisia loimia eikä kuteita. Siitä huolimatta he yhtä mittaa vaativat hienointa silkkiä ja kalleinta kultaa, mutta he pistivät kaiken omiin taskuihinsa ja hosuivat tyhjien kangaspuiden ääressä myöhään yöhön asti. Olisipa hauska tietää, kuinka työ edistyy, arveli keisari, mutta muisti samassa, ettei se, joka on typerä tai kykenemätön hoitamaan virkaansa, saata nähdä koko kangasta. Se tuntui hänestä hieman ilkeältä. Ei hän toki pelännyt itsensä puolesta, mutta hän päätti kuitenkin lähettää jonkun toisen ottamaan selkoa asiasta. Koko kaupunki tiesi, mikä kumma taika kankaassa oli, ja jokaisen teki mieli nähdä, kuinka typerä tai kykenemätön hänen naapurinsa oli. Minäpä lähetän vanhan kunnon ministerini kankurien luo, päätteli keisari. Hän osaa parhaiten arvostella, miltä kangas näyttää, sillä hän on ollut kauan virassaan ja kykenee hoitamaan sen paremmin kuin kukaan muu. Vanha viisas ministeri meni saliin, missä petkuttajat istuivat tyhjien kangaspuitten ääressä. Taivas varjelkoon, ajatteli vanha ministeri ja avasi silmänsä selkosen selälleen. Minähän en näe mitään. Mutta sitä hän ei sanonut. Petkuttajat kehottivat häntä astumaan likemmäksi ja kysyivät, eivätkö malli ja värit olleetkin kauniit. Sitten he osoittelivat tyhjiä kangaspuita ja vanha ministeri Raukka avasi silmiään entistä suuremmiksi, mutta ei saattanut nähdä mitään, sillä kangaspuut olivat kuin olivatkin tyhjät. Auta armias, hän ajatteli. Olisinko minä todella typerä? Sitä en olisi ikinä uskonut. Eikä ihmisten pidä saada sitä tietää. Enkö minä kykene hoitamaan virkaani? Ei, tämä ei käy laatuun. Minä en saata kertoa, etten näe kangasta. No, te ette sano mitään kangastamme, huomautti toinen kutoja. Oi, se on hyvin kaunista, erinomaisen kaunista, sanoi vanha ministeri ja tirkisteli tirkistelemistään silmälasiensa takaa. Oi, tätä mallia ja näitä värejä. Niin, kyllä minä sanon keisarille, että kangas erittäin kovasti miellyttää minua. Sepä hauskaa se, sanoivat kankurit ja mainitsivat sekä värien että mallien nimet.
Vanha ministeri kuunteli korvat pystyssä, jotta voisi kertoa kaikki keisarille, ja hän kertoikin. Petkuttajat vaativat yhä enemmän rahaa, silkkiä ja kultaa. Niitä tarvittiin muka kankaaseen, mutta he pistivät kaikki omiin taskuihinsa. Kankaaseen ei tullut ainoatakaan lankaa, mutta kankurit kutoa helskyttivät tyhjää, minkä ehtivät. Pian keisari taas lähetti erään taitavan virkailijan katsomaan, edistyikö työ, ja joko kangas pian tulisi valmiiksi. Hänen kävi aivan samalla tavalla kuin ministeri. Hän katseli katselemistaan, mutta eihän hän nähnyt mitään, koska ei ollut muuta nähtävää kuin tyhjät kangaspuut. Eikö kangas ole kaunista, kysyivät petkuttajat, ja näyttivät ja selittivät olemattoman mallin kauneutta. Typerä minä en ole, mietti virkailija itsekseen. Olenko siis kykenemätön hoitamaan virkaani? Se tästä vielä puuttui, mutta siitä ei pidä kenenkään saada tietää. Ja sitten hän yltyi kehumaan kangasta, jota hän ei nähnyt, ja vakuutti iloitsevansa värien ja mallin kauneudesta. Niin, kangas on todella erinomaisen kaunista, kertoi hän keisarille. Kaupungissa ei enää muusta puhuttu kuin tuosta mainiosta kankaasta. Jo teki keisarin itsensäkin mieli nähdä kangas niin kauan, kun se vielä oli kuteilla. Hän pyysi mukaansa pienen seurueen uskollista hoviväkeään ja läksi viekkaiden petkuttajien luo. Ja nämä putoivat minkä jaksoivat, mutta ilman loimia ja kuteita. Eikö näytä erinomaiselta? Teidän majesteettinne suvaitsee vain katsella tätä mallia ja näitä värejä. Ja petkuttajat osoittelivat tyhjiä kangaspuita. Mitä kummaa, ajatteli keisari itsekseen. Minähän en näe mitään. Sehän on kauheaa. Olenko minä typerä? Enkö minä kelpaa keisariksi? Kovempi kolaus ei olisi voinut minua kohdata. Oi, se on erittäin kaunista, sanoi keisari ääneen. Ilmoitan kaikkein korkeimman tyytyväisyyteni. Ja hän nyökytti ystävällisesti päätään ja katseli tyhjiä rangaspuita. Hän ei tahtonut sanoa, ettei nähnyt mitään. Koko hänen seurueensa katsoa tirkisteli, mutta ei nähnyt sen enempää kuin edellisetkään. Kaikki he kuitenkin keisarin mukana vakuuttivat. Oi, se on erittäin kaunista. Ja koko seurue kehotti keisaria käyttämään uusia vaatteita siinä suuressa kulkuessa, joka piakkoin pantaisiin toimeen. Keisari antoi molemmille petkuttajille napinläessä kannettavan ritarimerkin sekä kankurijunkkarin arvonimen. Juhlan piti alkaa aamupäivällä. Ja koko edellisen yön valvoivat petkuttajat ja tekivät työtä 16 kynttilän valossa. Kansa saattoi nähdä, että keisarin uusilla vaatteilla oli kiire. Kankurit olivat ottavinaan kankaan kangaspuilta, leikkelivät ilmaa suurilla saksilla, ompelivat neulalla, jonka silmässä ei ollut lankaa, ja sanoivat vihdoin, kas, nyt vaatteet ovat valmiit. Keisari ja hänen ensimmäiset hoviherransa tulivat paikalle. Petkuttajat nostivat toisen kätensä ilmaan, ikään kuin jotain esinettä pidelleen ja sanoivat, kas tässä housut, tässä takki, tässä viitta ja niin edespäin. Ne ovat kevyet kuin hämähäkin verkko. Luulisi pukevansa tyhjää ylleen, mutta sehän se juuri on niiden ansio. Niin, kyllä. Sanoi hoviväki, vaikka ei nähnyt mitään, sillä ei hän ollut mitään nähtävää. Jos keisarillinen majesteetti suvaitsisi kaikkein arvollisimmin riisuutua, sanoivat petkuttajat, niin me tässä suuren peilin edessä pukisimme majesteetin uusiin vaatteisiin. Keisari riisui kaikki vaatteensa, ja petkuttajat olivat kappale kappaleelta ojentavinaan hänelle uusia vaatteita, jotka he mukaan olivat ommelleet. He kietaisivat kätensä hänen ympärilleen, kuin sitoakseen laahustinta hänen vyölleen, ja keisari kääntyi lipeilin edessä. Hyvänen aika, kuinka ne sopivat.
Nehän ovat kuin valetut, kuului kuin yhdestä suusta. Mikä malli, mikä väri maailma, oi mitkä värit, kaiken kaikkiaan se on verraton puku. Juhlamenojen yliohjaaja ilmoitti, että kunniateltta, jota juhlakulkuessa kannetaan keisarin pään päällä, on valmiina. Niin, johan minä olen kunnossa, virkkoi keisari. Eivätköhän ne nyt sovi hyvin? Ja hän kääntyi vielä kerran peilin edessä kuin ihaillakseen komeuttaan. Kamariherrat, joiden piti kantaa laahustinta, hapuilivat käsillään kuin olisivat nostaneet laahustinta lattiasta, ja sitten he kulkivat kädet ojollaan. He eivät uskaltaneet näyttää, etteivät nähneet mitään. Ja keisari asteli juhlakulkuessa kauniin kunniateltan alla. Ja kaikki ihmiset kaduilla ja ikkunoissa sanoivat, herranen aika, kuinka koreat keisarin uudet vaatteet ovat, kuinka kaunis laahustin viitassa on, voi sentään, kuinka ne sopivat hyvin. Ei kukaan tahtonut ilmaista, ettei nähnyt mitään, sillä olisihan hän samalla ilmaissut olevansa hyvin typerä ja kykenemätön hoitamaan virkaansa. Keisarin uudet vaatteet eivät vielä koskaan olleet herättäneet sellaista ihastusta. Mutta eihän hänellä ole vaatteita ensinkään, sanoi pieni lapsi. Herranen aika, kuulkaa nyt mitä se viaton lapsi sanoo, virkkoi hänen isänsä. Ja pian lapsen sanoja alettiin kuiskata suusta suuhun. Hänellä ei ole vaatteita ensinkään. Tuolla on pieni lapsi, joka sanoo, ettei keisarilla ole vaatteita ensinkään. Hänellä ei ole vaatteita ensinkään. Hänellä ei ole vaatteita ensinkään, huusi vihdoin koko kansa. Ja keisarin selkää karmi, sillä hänestäkin kansa oli oikeassa. Mutta hän ajatteli, kyllä minun nyt täytyy kestää tämä loppuun asti. Ja hän ojentautui entistä ylpeämmäksi, ja kamariherrat kantoivat laahustinta, jota ei ensinkään ollut. Sen pituinen se.